Hei, mä oon Koira Luu ja tässä videossa mä haluan puhua mun kansalaisuudesta, eli mä oon häiritse sitä, että mua ei voi kutsua suomalaiseksi. Eli, miksi me ei voi kutsua itteni suomalaiseksi? Miksi me ei voi? Mä en niinku synny Suomessa, mä kasvoin Suomessa, mä käyn kouluun, mä kirjoitan suomeksi, mä puhun suomeksi, mä jopa ajattelen suomeksi. Kissa vai koira? 1-2 kissaa, kissa on liian kallista. Koira saa muuten haloon Lidlistä tänä muuten. Mä jäin miettimään asioita. Miksi me ei voi kutsua itseäni suomalaiseksi? Eräs mies vastasi tähän kysymykseen, että kun hiiri asuu tallissa, voiko se kutsua itseään hevoseksi? Mikä vertauskuva toikin on? Ajattele vaikka nyt näin. Kun sulla on perhe, ja perhe haluaa ostaa koiran, se koira ei ole ihminen, eikä se voi olla sun sukulainen. Mutta voit sä silti kutsua sitä perheen jäseneksi? Sitä vähän mäkin. Please, äijät, mulla asia on vielä. mä yritän kysyä teitä, mikä tekee musta suomalaisen? Okei, mä syön riisiä, mutta mä tykkään syödä myös perunaa, hernekeittoa, lohi, makkaraa. Että voiko suomalaisemmaksi enää mennä? Mulla puuttuu vaan ulkokuori. Mutta mä oon ylpeä tällaisena, että mä en tuu muuttuu miksikään. Ja teidän pitää hyväksyä se, että mun sydän ja koti on täällä. Piste. Sen pituinen video se. Ja muistakaa tilaa mun kanava siellä alhaalla. Ja seuraavia videoita tulee lisää ja paljon lisää, joten muistakaa olla ajan tasalla. Heippa!